Ota mua pakkaa. Ota pakkaa. No just. Tässä näin nyt on. Aika vaikea tää pakkaaminen taas pitkästä aikaa. Ehkä toikaan auta. Pitkä lenkkipäivä. 3. reenipäivä. Kilsat alkaa tuntua. Tää imevä keli nyt ei tänään ainakaan auta asiaa. Siinä menee edellä Tanskan vahvistus. Jonas Turulsen ja Ylhän Martti. Imee aika paljon jo. Niinpä. Pitkä lenkki tehty. Paljon tuli? No vittu. 4,70. Smatu. Tänään mä tarkennan. 3,30. Rinterillä aika pitkä, sanoisin. Noniin, täällä ruvettiin lepäämään. Nyt saa levätä, iltapäivä on kokonaan lepoa. Alkaen nyt. Alkaen nyt. Sulla on noita patukoita vielä? Ei oo näitä. Haluatko puolikas eikä mun paduvuorosta? Voin mä ottaa. Sä enempää saakkaan suvun kerralla. Yksi ainut reikä, mikä täällä Norjassa on vähän hellänä, niin on tuo vessapaperi ja hiekkapaperi. Chocolate starfish. Vessapaperina käytetään Norjassa hiekkapaperia. Meillä just hiottiin eilen iltapäivällä satana pitopohja sukset vessapaperi. Kato, kämppis tulee. Tappelu! Tappelu! Kato! Ja Lars. Täällähän on kaikki. Missä tää on käynyt? Se kävi siellä alalla. Larsia väsyttää. Ja väsyttääkö? No, mä tiedän. Kiristää. Ainakin äsken kiristää. Kiristi äsken. No juoksuminen ei kiristä niin paljon kuin hiihtäminen. Käy siihen jalkaan. Ai, Sama mikä eilen. siis rakkula. Mullakin ihan vitumainen, mun piti tulla vaihtaa pohjalliset kesken lenkin. Tanssia, mutta ensimmäistä saatana potkusta askelua. Hyvä, ettei sukset mennyt poikki. Fritsupui Ai kun vitutti. Niin potki muutaman kerran maahan sillä pysähti.
Alko tullut tähän kölle. Vitsi, meidän olisi pitänyt jakaa toi, koska mullakin oli niin vittu, että tulin tänne kämpille ja... Ei taas jätkää näkynyt, saatana. Kyllä mä näin sut pari kertaa alalenkillä. On me vähän kiinni. Mitä? Asokko se itse? Mikä panta toi on? Mä tehdä ite. Minkä? Miten Virkka? Saunan päälle. Laitatko Jirkka saunan päälle? Ei mikäs tää meidän nyt tämä tässä? Kreikkalaisuuden hengailu. Mitä oli? Vähän liian aika se käytti kaikki energiaa. Ei vielä ihan autoja hyvin. Mistä se jäi kolmanneksi? Juoksukisassa. Män tyyli 12 sekuntia liian aikaisemmin, niin on kirit näin. Saunan panin päälle ja oluet on tulla hakkeessa. Kaikkia merkkejä löytyy. Löytyykö myös Matti Heinenkediniä? Löytyy ja Sandelsia ja... Matti Heinekenen. Matti Heinekenen. Ei oo ollut. Se oli paskalla. Pillimehut kaikille. Tripit vai grandit? Värin grandi, kaikkien janoisten sakkaa. Poispäin. Ugh. Yes. Hyvä. Hei. Dag heter Petter. Kommer från Sognefjället. Det här siitä on kyllä hela min livet. Mä menen varmaan tähän etupenkille sitten. Me vaan tähän bateriin. Heitäks tuon repun tuonne päälle? Joku lentää kyllä sellaista paskaa taas. Se ei ollut tätä. Pitää hetki ovea auki. Eikö tällä joukki täyttää ihan tällä lailla? Joo, tuu täyttää. Halpamatkalaisten budjetilla joutuu aina täyttää jokaisen paikan. No niin. Niklas on. Mihin se Niklas meni? Niklas me lähti jo Magnarsin kanssa. Niin, no. No sit Aaviksessa on nyt 2 paikkaa tyhjillä. Miten välttämättä jos Haluaako joku mennä sinne? Ei varmaan.